Tervetuloa Lietoon. Meillä on täällä tänään jännittävä päivä. Paikalla on Suomen Vesilaitosten liiton pääjohtaja. Vesi- ja viemärilaitoksen liiton. Aivan oikein, Aulis Oikarinen, joka olet myös Suomen valtion yleistarkastaja. Ja sinä tarkastat tänään Liedon veden. Kyllä. Liedon vedestä meillä on paikalla vesihuoltopäällikkö Aki Teini. Tervetuloa. Kiitos. Jännittääkö? Jännittää. Aulis, mikä on ensimmäisen tarkastuksen aihe? Turvallisuus. No niin, Aki, mitäs päivä on lähtenyt käyntiin? Kiitos, ihan hyvin. Meillä on Lietoviikot menossa ja vesitornilla on tällä hetkellä avoimet ovet. Että ihmiset pääsee ihaistelemaan Lietoa niin kuin vähän yläilmoista. Kiva juttu. Mulla olisi tässä nyt tää kysymys patteristo liittyen turvallisuuteen. Noniin, Oletko valmis? pakko olla. Pakko olla, joo. Jos tässä 5 kysymystä. Ensimmäinen kuuluu näin. Tuotannon turvallisuus on vesihuollon koko toiminnan perusta. Minkälaisia turvallisuusuhkia näet, mitä vesihuoltoon voisi kohdistua? No tietenkin vesitorni, se on aika haastavaa, että vesitila on veden saastumisen osalta voi olla riski, mutta me ollaan varmistettu se niin, että vesitorniin on vain tietyillä henkilöillä pääsy, siellä on kameravalvonta, se on aidattu ja toinen on tietenkin henkilöstön turvallisuus ja se fyysinen uhka, mitä voi olla. Kyllä, joo. Kysymys 2. Vesihuolto on tärkeä huoltovarmuus kriittinen toimija. Miten Liedon vedessä on varmistettu juuri näiden vesitornien turvallisuus? No nimenomaan ne on aidattu jo monta vuotta sitten, kameravalvonta, sitten siellä on kuluvalvonta, eli me tiedetään tasan tarkkaan ketä käy, ne ilmoittautuu sinne. Avaimet on sarjoitettu niin, että vaan meillä on tiedossa kenellä avaimet on ja sitten hälytykset lähtee sitten sieltä, jos joku sinne murtautuu. Okei, se hälytykset on kunnossa. Toi oli hyvä, joo. Vesihuollon pitäisi olla turvallinen ja toimintavarma. Onko kohdattu fyysisiä tekijöitä, eli onko niin sanotusti jouduttu painimaan asiakkaiden kanssa? Ei Liedossa. Meillä ei ole ollut sellaista minkäännäköistä uhkaa. Ei ole henkilöstöön eikä meidän rakennuksiin tai laitteisiin ei ole kohdistunut. Pitää koputtaa puuta sen takia. Toi oli hyvä. Koputetaan puuta. No sitten mennään kyberturvallisuuteen, joka on jonkin aikaa ollut tapetilla. Onko Liedon vedessä varauduttu kyberhyökkäyksiin ja onko niitä ollut? Ei ole ollut. Tiedän, että Suomessa vesihuoltolaitoksille on ollut tällaisia hakkerointeja ja siinähän on riski, että jotain henkilötietoja tai muita asiakastietoja voi päästä niin kuin vääriin käsiin. Mutta me ollaan tehty kyberturvallisuusmittari ja sitä kehitetään parhaillaan ja meidän tietoturva on kyllä väittäisin, palomuurit ja muut on hyvällä tasolla. Hyvällä tasolla. Ellei jopa erinomaisella vai? Niin. No sitten viimeinen kysymys tässä patteristossa hybridivaikuttamisesta. Se on päivän trendisana. Onko kriittisen infran tietoja saatavilla esim. Nettisivuilla? Ei ole. Eikä saa olla. Ei saa olla juuri. Ei, sanotaan näin, että tuo hybridivaikuttaminen, niin sitä pyritään monella konstilla, mutta silloin kun se palomuuri on kunnossa ja henkilöstö tietää, mitä tietoja voi laittaa sosiaaliseen mediaan tai nettiin tai muuhun, niin se on jo paljon. Yleensä ihmiset itse aiheuttaa myös sen niin kuin tietoturvariskin tähän näin. Joo. No kuule, Aki, tää oli tässä. Kiitokset. Kiitos. Ne on aina jänniä juttuja tällaiset, eikö se ole? Kyllä, joo. Ei ikinä tiedä. No niin, sehän kävi nopeasti. Kyllä, joo. Aulis, miten Liedon vesi pärjäsi aiheessa turvallisuus? No, meillähän on tarkastusvirastossa varsin korkeat kriteerit turvallisuuden osalta. Mutta Liedon vesi sai tällä kertaa täydet pisteet. Onneksi olkoon! Onneksi olkoon. Kiitos. Nyt jäätiin vielä. Nyt se olisi.